kaukana. Taas sitä semmoista liikettä siellä takana, jotta se oivaltaa, että hänen voimansa niitä liikuttelee. Hyvä tyttö, hieno. Hyvä. Juuri. Sieltä ota taas sitten. Täältä. Lara. Lara täältä. Hyvä. Täältä. Hyvä. Heti rentoutuu selvästi, kun otetaan tuolta. Hyvä. Se nuuskia ja miettiä ja takata. Tämä on yleensä ensimmäisen 100 metrin matka. Koko ajan samaa liikettä saat sen kulkemaan mukaan. Juuri. Hyvä, ja taas toinen. No ihanat kaikki. Hyvä papa. Haa kunnon painonkoira, kuule heti hajuttaa. Tuppa töihin nyt. Hyvä. Ihania paskapapaa. Siis tuo on tommonen tyttö, se piettaroi ihan joka paikka. Joo, oi. Ei oo paikkaa, missä se ei menisi piettaroi. Lammas, koiran pitää haastaa lampaan. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Katsota miten järkevästi lähtee heti tarkistamaan noita sivuja. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Hienosti me. Hyvä. Nämä ei silleen kyllä kysele muuta. Ei, ja sitten se, että eihän tässä hommassa tarvitse koiran olla mikään viettihirmu täältä. Tuut keräämään nämä. Lara kaikki. Lara. Lara Täältä täällä. vie. Lara. Ei haistetaan ketään. Täällä. Kaikki. Hyvä. Ja sitten mennään. Mennään. Kaikki. Häp. Häp. Täällä. Täällä. Hyvä. Hienosti. Ja sitten Ja täällä. hyvä. Hyvä. Hieno. Täällä. Ja mennään. Hyvä. Ja hyvä. Joo. Lara täällä. Lara. Kaikki. Hyvä. Hienosti. Hirmu hyvä. Ja sitten mennään. Tosi hyvä. Juuri. Sieltä kaikki. Täällä. Ajattelen, että suuri osa koiran elämästähän me niinku kielletään sitä asioista. Me kielletään sitä ajelemasta, me kielletään sitä reagoimasta. Täällä. Hyvä. Täällä. Kaikki. Hyvä. Kierrä vaan kaikki. Kaikki täällä. Hyvä. Hyvä. Noin. Hyvä. Hyviä. Tämä oli nähtävissä siinä toisessa siinä uroksessa, urosman narkki, joka oli vanhempi. Mikä se oli? Sulla vai kelle se oli? Joka oli hyvin rauhallinen ja työskenteli hirveän rauhallisesti. Niin, ihan samanlaiset eleet oli nähtävänä siinä, että se niinku kuljeskelee, on hyvin rauhallinen, katselee. Ja just se, että se tavallaan niinku, se ei enää lähde niinku suin päin asioihin, vaan se niinku miettii, mitä se tekee. Ja just tämmöisten koirien kanssa se työskentelyn aloittaminen olisi kaikkein helpointa. Just niin kuin me vietiin sen nuoren koiran kanssa sinne aitaukseen ne eläimet, jotta ne oppisi niin rutiinien kautta, että ai jaa, nämä pitää viedä sinne. Hyvä. Hyvä. Noin. Hienosti. Ja kaikki. Onko tää luonnetta? Ampua vaan. Joo. Kierrä sieltä. Kierrä. Anna vähän vaan. Hyvä. Yritän nyt. Hyvä. Ja täällä. Hyvä. Mennään silleen reippaasti, että saadaan tuohon Jankin vauhtia. Eli niin hyvin nopeasti reippaasti ja käytät itse semmoista, jes, nyt mennään. Pikkusen vietitetään lisää. Ja täältä. Ja täällä. Hyvä. Juuri näin. Ja täällä. Hyvä. Ja täällä. Up. Hyvä. Ja me. Niin kuin mä sanon, että kaikkein helpointa painottamisen aloittaminen on niillä nuorilla koirilla, koska ne lähtee puhtaalta pöydältä. Niillä ei ole mitään tavallaan semmoista matkaa takana, mikä kertoisi niille muissa elämäntilanteissa,
miten käyttäytyä, vaan ne lähtee niinku suoraan sitä omaa viettipohjansa vastaan. Hienosti. Hienosti. Isti oottelee aina nuo viimeiset, katsoa, että no menikö se nyt varmasti. Hienosti.